Moi, mun nimi on Sampsakurri. Meillä on nyt saapunut testiin tää Asusen ROG Strix GeForce RTX 3080 näytönohjaimen OC-malli, jonka hinta on 930 €, ja tässä saa nostettua tehonkulutuksen jopa 450 wattiin. Tutustutaan tällä videolla pikaisesti tämän näytönohjaimen ominaisuuksiin, ajetaan testitulokset läpi ja lopuksi testataan tämän ylikellotusta, johon tää on varta vasten suunniteltu. Jees, eli myyntipakkauksesta löytyy itse näytönohjain, sitten tässä on joku avaimen perä ja muutamat paperilappuset, ja täällä on joku ihmeen keräilykorttikin mukana. Näytönohjain on ihan tolkuttoman kokoinen. Tää vie 3 korttipaikkaa, on 32 senttiä pitkä ja painaa 1,75 kiloa. Tähän etupuolen muovikehikkoon on upotettu 3 95 mm tuuletinta ja suurin osa ilmasta tulee täältä kyljistä pihalle. Osan tää etumainen tuuletin työntää ulos kotelosta ja takaosassa osa ilmavirrasta kulkee tän jäähdytysrivaston ja lämpöputkien läpi, eli koko näytönohjaimen läpi. 8-pinnisiä PC-Express-lisävirtaliittimiä on 3 kappaletta ja tämä koko pääty on varustettu kuvioidulla RGB-valopaneelilla ja tästä löytyy vielä BIOS-kytkinkin, josta voi valita käyttöön performance- tai quiet-tilan. Grafiikkapiiri ja muistipiirit ovat kontaktissa nikkelöityyn kuparilevyyn, jonka kautta kulkee 7 litistettyä lämpöputkea yhteen massiiviseen jäähdytysrivastoon. Puolet virransyötöstä on kontaktissa tähän jäähdytysrivastoon ja etuosan virransyötössä ainoastaan MOSFETit ovat kontaktissa näytönohjainta tukevoittavaan alumiinikehikkoon. Strixissä on käytössä kaikki komponentit 22 vaiheessa ja käytössä on suurimmaksi osaksi Texas Instrumentsin 60 ampeerin jatkuvalle virralle luokitellut MOSFETit. Vertailun vuoksi Asusen TUF Gaming 3080 mallissa oli pari vaihetta vähemmän ja 55 ampeerin virralle luokitellut MOSFETit. Sitten kortti kiinni testikokoonpanoon ja ajetaan ensin testit vakiona. Vakiona tämä 3080 Strix ei hintaansa nähden oikein vakuuta. 4K-resoluutiolla Tomb Raiderissa hurjat 1 FPS parempi suorituskyky. Grafiikkapiiri lämpötila 4 astetta TUF Gamingia lämpimämpi ja melutaso 1,5 desibeliä äänekkäämpi. Kokoonpanon tehonkulutus oli testijoukon korkein 532 wattilla. Jos toi BIOS-kytkin vaihdetaan quiet-tilaan, niin melutaso laskee hiljaiseksi 37 desibeliin eli samalle tasolle kuin Asuksen 3080 TUF Gamingillä, mutta grafiikkapiirin lämpötila nousee 73 asteeseen eli se toimii 10 astetta lämpimämpänä. No, syynä tähän on se, että toi 3080 Strix on jo vakiona tehdas ylikellotettu toimimaan niin korkealla kellotaajuudella kuin mahdollista, ja 4K-resoluutiolla se toimi keskimäärin 1965 MHz kellotaajuudella. Sitten ylikellotustestien vuoro. Ja tässä näytönohjelmassa Power Limit tehon kulutuksen maksimi on tosiaan 450 wattia, kun kaikilla aiemmin meidän testaamilla 3080 näytönohjelmilla se on ollut maksimissaan noin 370 wattia. Ylikellotustestejä varten tuulettimien kierrosnopeus nostettiin 80%, jolloin näytönohjain oli melko äänekäs 42,5 desibelin melutasolla, mutta pitihän tän kulkua nyt kunnolla testata. Kun tämä tehokulutuksen maksimin nosti 450 wattiin, niin tuntui siltä kun tulvaportit aukeis ja kellotaajuus hyppäsi heti yli 2 GHz. Sen jälkeen heitettiin lisää löylyä kiukaalle ja grafiikkapiirin takapuolen kuormavirtaa tasaavien MLCC-ohituskondensaattoreiden anellessa armoa grafiikkapiirin kellotaajuutta nostettiin vielä 75 MHz lisää. 3D-rasituksessa todellinen kellotaajuus 4K-resoluutiolla pyöri siellä 2100 MHz molemmin puolin. GDDR6X muistit ylikelottui todella hyvin, plus 1250 MHz, eli ne toimi 21,5 gigabitin per sekunti nopeudella. Ylikellotettuna tämän 3080 Strixin suorituskyky nousi jopa 3090 TUF Gamingin tasolle, joka maksaa siis yli 600 € enemmän. Ylikellotettuna grafiikkapiirin lämpötila oli noin 73 astetta ja kokoonpanon tehonkulutus nousi vakion 532 wattista yli 600 wattiin. Yhteenvetona voisi todeta, että tämä 3080 Strix ei vakiona ja 370 wattin tehorajoitukseen kahlittuna oikein vakuuta. Mutta kun Power Limit nostetaan 450 wattiin ja jäähdytys hoitaa hommansa, niin tämä tarjoilee tappiin asti ylikellotettuna jopa 3090 tasoista suorituskykyä huomattavasti edullisempaan hintaan. Vaikka tässä 3080 Strixissä on järeä jäähdytysratkaisu, niin Custom Loop vesijäähdytettynä tämä on todennäköisesti ihan hirvittävä monsteri hintaisekseen.
Peruspelailuun ja normaaliin ylikellotteluun meidän aiemmin testaama Asuksen TUF Gaming on edelleen meidän suositus. Mutta jos kunnon ylikellottaminen kiinnostaa ja haluat puristaa viimeisenkin pisaran 3080 suorituskyvystä irti, niin tää Strix voi olla sun valinta. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku, ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Se on täysin ilmasta. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Se on moro! Ja grafiikkapiiri takapuolen kuormavirtaa tasaavien MLCC-ohituskonderaat... melkein tuli laakista toi noin.